tai jotain pusliinibanaaneja. Ikeasta löytyi joskus. Ihan sattumalta käytiin Ikeassa ja löytyi tällaisia. Hienon näköisiä. Tykkään. Nämä on meillä ollut monta vuotta. Ja se olisi sääli, jos nämä menisi rikki. Mutta karu fakta on se, että ne menee joskus rikki. Koska mikään ei ole ikuista. Vaikka mä kuinka haalisin näitä banaaneja, niin joku päivä niitä ei enää ole. Ja se on asia, minkä kaikki varmasti ymmärtää. Mutta kovin moni ei sisäistä sitä loppujen lopuksi. Että mikään tässä maailmassa ei ole ikuista. Vaikka sä kuinka haluaisit, niin ne asiat ei tule olemaan ikuisia. Moni meistä jättää hyvin paljon asioita tekemättä. Sen takia, koska tuntuu siltä, että me elätään ikuisesti. Mutta jossain vaiheessa se elämä kuitenkin tulee vastaan tavalla tai toisella. Sä alat sairastelemaan tai sulle alkaa tulemaan kipeitä olkapäitä, kipeitä polvia. Mitä vanhemmaksi sä tuut, niin se on ihan normaalia, että tällaista tapahtuu. Mutta siinä vaiheessa herät siihen, että en mä eläkään ikuisesti. Mutta sitten se, mikä estää meitä tekemästä asioita. Miksi me ei lähdetä jahtamaan meidän unelmia tai tehdä niitä asioita, mitä me oikeasti halutaan tehdä, on pelko. Ja mun opettaja kertoi mulle täydellisen akronyymin pelolle. Pitää ennalta luulemaansa kokemusta oikeana. Mun mielestä tää kuvaa ihan täydellisesti pelkoa. Koska se, että sua pelottaa tehdä jotain, se, että sua pelottaa vaihtaa alaa, se, että sua pelottaa muuttaa vaikka toiseen maahan, et sä voi tietää, millaista se elämä siellä on, ennen kuin sä kokeilet. Jos sä alat miettiä sitä, että miten jos ne hommat ei siellä toimikaan, sä luot itselles jonkunlaisen kokemuksen jo valmiiksi siitä asiasta, joka aiheuttaa sitten sen, että sulle tulee se pelko. Sä pidät sitä ennalta luulemassa kokemusta oikeana. Ja tää sama on estänyt mua tekemästä asioita. Hyvin paljon. Mä oon aikanaan vannonut, että mä en muuta Pirkanmaalta pois. Mä oon muuttanut toiselle paikkakunnalle nyt, mitä, 3-4 kertaa ainakin. Mä oon vannonut, että mä en lähde ajaan ulkomaille rekkaa. Mä tein sitä työkseni 6 vuotta. Mä oon vannonut, että mä en tuu opiskelemaan uutta ammattia missään vaiheessa. Mä opiskelen tällä hetkellä uutta ammattia. Se, miksi mä oon sanonut näitä asioita, on ollut se, että mulla on ollut pelko siitä, että mitä se tulee olemaan. Millaista se on, jos mä muutan toiselle paikkakunnalle, josta mä en tunne ketään. Jos mä rupean opiskelemaan uutta alaa, josta mä en tiedä yhtään mitään. Mä koen, että jokaisen ihmisen pitäisi sisäistää se tieto, että tää kaikki loppuu aikanaan. Halusit sä sitä tai et. Sä tuut joku päivä poistumaan tästä maailmasta. Ne kaikki asiat, mitä sä oot haalinnut sun ympärille, ne tulee katoamaan jossain vaiheessa. Vaikka sä kuinka himoitset jotain ja sä saat hankittua sen, se tulee katoamaan sulta joskus. Ja pelko on estänyt mua myös muuttaa mun elämää. Mä en haluaisi kauheasti asiasta puhua sen takia, koska musta tuntuu, että mä paasaan ihan liikaa mun entisestä elämästä, mutta se on niin hyvä ottaa esimerkiksi tähän kaikkeen, koska mä tunnen itteni parhaiten ja siitä on niin hyvä ottaa esimerkkejä. Silloin kun mä join, niin mä suoraan sanottuna pelkäsin sitä, että millaista elämä voisi olla, jos ei juo alkoholia. No, nyt mä oon ollut yli vuoden juomatta. Onko tässä elämässä yhtään mitään pelättävää? Ei todellakaan, päinvastoin. Samoihin aikoihin, kun mä lopetin juomisen, niin mä rupesin myymään kaikkea tavaraa, mitä mä oon keräillyt. Sen takia, koska mä oon keräillyt niitä ihan turhaa. Ne on ollut mulla pelkästään kaapissa, näytillä. Kelle? Ei yhtään kellekään. Mulla ei käy vieraita. Mä pelotti se, että jos mä lopetan juomisen, niin mä saatan alkaa urheileen. Ja se urheilu pelotti sen takia, koska mä olin tehnyt sitä aiemmin ja mä en tykännyt siitä. Joten jos mä lopetan juomisen ja mulle tulee enemmän aikaa päivässä ja mä saatan innostua urheilusta, mutta mitä mä voin innostua asiasta, josta mä en tykkää? Totta kai mä en tykännyt siitä sen takia, koska mä join. Se oli aikaa pois mun juomiselta. Mä olen laittanut mun koko elämäni uudestaan. Ja se, että jos mä en olisi ymmärtänyt tällaista asiaa. Maailmamme on sellainen kuin näemme mielessämme. 5 aistimme välityksellä vaikutelmat virtaavat ulkopuolelta mieleemme. Mieli tulkitsee ne. Tulkitessamme maailma muodostuu sellaiseksi, kun sen näemme. Jos mä en tota olisi ikinä sisäistänyt, mä en olisi pystynyt muuttaa mun elämää sellaiseksi, mitä se nytten on. Mä en olisi pystynyt kääntämään mun elämääni päälailleen. Ja se, että jos mä olisin elänyt elämääni silleen, mitä mä elin ennen, eli pelon kautta, niin se mun elämä olisi edelleen sitä, että mä eläisin siellä pelossa. Koska se, että mä aiheutan itselleni ajatuksia siitä, että mä pelkään jotain muutosta, johdattaa siihen, että
Mä alan tulevaisuudessa pelkään yhä enemmän ja enemmän niitä muutoksia tai yhä enemmän ja enemmän niitä asioita, mitä mä haluaisin tehdä, koska mä pelkään sitä muutosta. Tästä päästäänkin mahtavasti siihen, että mä haluan lukea otteen ehkä mun lempikirjasta, mikä mulla on edelleen kesken, Edward de Bonon Minä olen oikeassa, sinä olet väärässä. Se, että jotenkuten rämmitään eteenpäin ja lävitse, voi suojella meitä menemästä liiallisuuksiin ja joutumasta tuhoon, mutta se myös estää meitä käyttämästä täysin hyväksi voimavaroja, jotka olisivat aivan vapaasti hallussamme. Toi kirja on herättänyt mulle niin paljon mietteitä siitä, että mitä se pelko oikeasti on, ja se, että mitä todella monet ihmiset jättää tekemättä sen pelon takia, minä mukaan lukien. Kuinka paljon mä oon jättänyt elämästäni sellaisia täydellisiä tilanteita välistä, koska mä oon pelännyt sitä lopputulosta. Vaikka mä en ole tiennyt, mikä se voi olla, mutta mä oon pelännyt, että kaikki menee päin helvettiä. Tehdään semmonen pieni ajatusleikki. Ajatellaan, että sä haluaisit tehdä elämässäsi jotain. Sä haluaisit lähteä matkustaan, sä haluaisit vaihtaa alaa, sä haluaisit muuttaa täysin toiselle paikkakunnalle, täysin toiseen maahan, mitä ikinä. Mutta sua pelottaa se lopputulos. Ja sä et ikinä toteuta sitä. Ajattele elämässä 20 vuotta eteenpäin. Ja sä edelleen olet siinä samassa pisteessä, missä sä olet silloin, kun sä mietit sitä, että olisi kiva muuttaa ulkomaille, olisi kiva vaihtaa alaa, mitä kaikkea. Olisitko se tyytyväinen elämässä? Näin omalla kohdalla mun ei tarvii mitään ajatusleikkiä tehdä. Mun tarvii mennä vaan pari vuotta ajassa taaksepäin ja miettiä, että millaista se mun elämä oli. Olinko mä tyytyväinen mun elämään? Mä en todellakaan ollut tyytyväinen, mutta mä odotin. Mä vaan odotin, että joku tulee ja pelastaa mut pois siitä tilanteesta. Mutta kuka mut voi pelastaa siitä, jos mä elän mun omaa elämää? Ei kukaan ulkopuolinen tuu ja anna sulle vaan niin kuin lippua parempaa elämää. Sä teet itse sen päätöksen, sä teet itse ne muutokset siinä sun elämässä, sä voitat itse omat pelkos. Sä ymmärrät itse sen, että pelko on vaan niitä ennalta luulemia kokemuksia, mitä sä pidät oikeina. Se kun mä oon ymmärtänyt nämä asiat, niin mä oon paljon onnellisempi nykyään. Mä oon siis, niin kuin, se on oikein sanon kuvailematonta, kuinka onnellinen mä olen nykyään mun elämästä. Vaikka toki mulla on kiirettä, mulla on paljon enemmän kiirettä nyt ja mä en saa niin paljon asioita tehtyä välttämättä, koska mulla on koulussa kiire, mun pitää lukea kokeeseen, mulla on tosi tärkeät kokeita tulossa nyttenkin. Mutta silti, jos mä menisin ajassa vuoden, vaan vuoden taaksepäin, mä en olisi läheskään niin onnellinen, mitä mä oon nyt. Ja tähän loppuun mä haluan vielä heittää kysymyksen. Mitä sä tekisit sun elämällä, jos sä tietäisit, että sä et pysty epäonnistumaan siinä? Sitten kun sä oot vastannut tähän kysymykseen, vastaa seuraavaksi siihen, että mikä sua estää tekemästä sen asian. Kiitos, että sä katsoit tämän videon. Palataan parin viikon päästä.